nyt vartin yli 8. Ja mä oon tässä aloittelemassa just meikkailemaan. Ja menen siis tänään Christian kanssa Tampereelle pitkästä aikaa. Ja no niin, tässä on päivän outfit. Mulla on äitin Espritin farkkutakki. Sitten mulla on New Yorkerista tämmönen harmaa ihan perusneula. Perusmustat farkut ja sitten nilkkasukat. Ja sitten mulle tulee vielä tämmönen hoitamalta ostettu ruskea pikkulaukku. Mutta nyt mä lähden ja niin. Kristiina pakkaa laukkua. Miten sen haittu pelime? Paljon kelloa? Oh god, tässä on vielä melkein tunti matkaa ja mulla on vasta Väksyssä. Vois kyllä kelloa, se pakkaa autolinna. Ollaan nyt Tampereella ja kävellään Henkkamaukan vierestä seinään. Me olemme menossa Koskariin ja täällä sataa vettä. Temmiä ei haittaa. Ei niin. Hyi, niin sitä tulee paljon. Krissi tekee jotain tosi hyödyllistä. Ja kello on... Avaa! Mun puhelin jo... se näkyy siinä. 11.58, eli kello on 12. Me ajateltiin mennä kohta syömään. Ja sitten me mennään varmaan vielä hetkeksi... Ota oma harja, se ei mahu tänne. Ja me mennään varmaan hetkeksi Koskariin. Mä en tiedä vielä. Ja mä ostin yhden ihan sikakivan mekon. Se näkyy tuolta vähän. Se oli 8 €, kun se oli Spirit Storessa, oli oikeesti ihan sikaisot alet. Paljon se normaalisti? 39 €. Sitä niinku 30 reippaasti. 31 € pois. Ja sellaista. Mulla vasta lähti, jos oli 3... Kuvaatko sä? Joo. Laatikko. Mä voin kuvata sua siellä. Nyt se kuvaa. Ai mä en ottanut mitään tommosia hienoja pillijuttuja. Mä voin. Lähdetään takki nätistä. Paljon sä oot viestejä? 2 näköjään on nyt. Se on ikinä viestejä. Voi ei. Meidän leppa alkaa 3 ja kello on nyt 1:05. Tindin. Se on kiva kuvata. Me ollaan Linkka-asemalla, me venataan bussi ja se lähtee 20 minuutin päästä. Mä menen reeneihin sen jälkeen. Tosi kiva. Niin, on tässä nyt koululla. Mennään reeneihin. Ja kello on varmaan 7:15. Meillä alkaa 6:30 reenit. Joo. Ja venäinen tässä, että joku tulee avaan oven ja sen sellatta.